Näin. Back in business. Skootteri pörisee. Pörisee siinä. Hienoa staffia. Saatana kun veti jarrut pyörällä tuolla toi jätkä. Siellä vedetään saatana amerikkalaisella. Joo. Tää on Saapi. vittu mikä hen Honda tuolla akkoordipuolella. Volkswagen. 2 Audi peräkkäin. Ford. Mondeo. Kyllä. Se on Mondeo X. Toyota. Corolla. Mazda 6 meinasin. En oo ihan varma. Opel Astra tai Vectra, en oo oikeastaan varma. Audi A3. Taitaa olla. En Mikä tiedä. se sen takana? Toyota. Oisko? Tai se Opel Vectra. Vittu pitäis mennä kattoo sitten. No mennään. Katsotaan se. Mennään sitten. Tuolla tullaan pornovanit Mersulla, saatan. Mikä merkki? Pornovanit Mersulla. Kato vittu. Meni hieno. Serveri. Niin, en nähnyt märkkiä. Keskityin tähän kameran pitää. Joo, Opel Vectra tää kyllä on mun silmissä. Tuli Mersu. Ois kiva, jos poliisit tulis. Joo. Vittu, taitaa Opel Vectra meinasin kyllä, että oisko 1,6 tai 1,3. Ainakin hyvin katsastuksesta pääsee läpi toi. Joo, Pientä pintaruosta. tää Chrysleria saatana. Jos me kävellään tosta tuolla. Mazda. Mikä vittu tää on? Joku Joo. 626 tai joku tommonen. Joku uudempi. Joku uusi Mazda. Mazda 3. Tämä on Toyota. On tää Toyota 3. Sieltä tulee Fiat. Joo. No on kyllä vitun rumi. Kaikki yrittää tehdä pakuja, mutta kaikki ei onnistu. Näinhän on. Mopo, koulua. Joo. Siinä menee hiase. Tuollahan se vittu ambulanssi on. Mitä kello? No kun vittu kun mä en näe. Ihan sama. Ei Mennään katsotaan eloa. Mennään kattoo. Mitä ambulanssi? Mitäs tää on tapahtunut? Tarppas saatana päälle ajaa. No niin ja nyt ollaan vähän lähemmässä. Tätä vittu nyt pitää zoomata tonne. Siellä on ambulanssi, Staffen ja vitun auto saa. Siellä on. Tietää, että jos on hätätilanne, jos vilkut menee päälle, kun Joo. menee sairaalaan. Mitäköhän tää on tapahtunut, jos kiva tietää. Ei viitti mennä kysy. Ei. Kyllä Audi A3. Vitun Volvon on. Taisko toi olla meidän rektori? En mä tiedä. Ei oo. Sanotaan, että En ei. tiedä sitten. Vittu menee tänne. Niin. Vaasa sitten. Ottaa Vaasa. Rikkeniä. Rikkeniä. Joo, Vasa. Jaha. Siltä näyttää. Joo, ei kyllä ole hienommasta päästä. Tää on vittu uusi. Uusi on. Kuinka Havitalo varaa tämmösiä? Ei oo. Mä tiedä ton nimeä saatana. En oikeesti Honda. ikinä nähnyt joku uusi paska. CRV. Audi. Tai vittu onko tää ei kun CRV. Ihan tiesi. Volvo V7. Joo, paska. Paska-auto, älkää ikinä ostako. Onko A3? Mä luulen, että toi A5 tai 4. Joo, nää on 4 kyllä aina. En mä näitä Audia tiedä niin hyvin. Mä tippaan Vanhempia sit nelosta, tiedä. Nelosta. Joo. Niitähän niin saatanan paljon uulika A4. Kato, saa pysyssä tänne. Hieno komis. Joo, tää on suomalainen mestaruusauto. Se on kyllä ihan ruotta. Ui vittu. Uusi Honda CRV. Ui. Niin, mut näitä on valmistettu Suomessakin. Oh. Siis tätä mallia. Tää on niin mummalla ja paapalla. Kato, toi on niin hieno toi uusi CRV saa. Perä ehkä vähän läski, mutta Joo, mä kello. tiedän. Kaikki tosta perästä on niin hieno, mutta vittu toi kello niin saatana. Joo, mä tiedän. Ui vittu, kato mikä tuolla oikein klassikko saa. Pitää zoomata vähän.
Mikä sappi tuolla on? Taisko sama vittu 900. 900 vai toinen vuosimalli? Tai onko? Ei oo 900, ei 900 olisi. En koe tiedä. Olisiko 900? No varmaan. Kato nyt tästä edestä. Tää on hieno tää. Tää vitu Honda on Suomessa. Pakko sanoa. Joo, Vaasan hieno kesäsää, oikein kesäsää. Tässä se kesä lähti täälläkin vittu käyntiin. Oisko Matsta 6? On. Vittu se on Matse. Se on just sama kuin se toi vittu sä voitit mut tällä kertaa. No niin, kato. Vittu mikä rakennus oikeesti tää on? Mikä oli? Niin vittu, tää oli tää vittu hautausmaa. Joo, CRV. Vittu Janis. No ei varmaan. Vittu on Janis toi saatana. Kertokaa nyt siellä kommentteissa mikä toi oli. Jos mulla on oikein, niin Miika ostaa mulle kokikseen, jos Miika on oikein, niin mä ostan sille. Tää tulee Mitsubishi vittu Lanceri saatana. Upous. Tän upous. Mutta mun mielestä toi uusin ei oo hienoa. Ei, mutta pitää vaan vähän tunnata. Se on se 2004, joka on mun lempi noista. Joo, kyllähän noista saa. Auto. Toi. Tää. Oisko vittu? Mikä helvetti toi on? Nyt kyllä näin. Alero. Mikä vittu? Ei Shenvolle Alero saatana. Renault Megane. Tää tulee Seat Leoni saatana. Ja sit Ja mitäs vittua tää tekee? Ford, Mondeo. Toyota, Toro. Honda Civic. Tuota, Rooms. niin toi se ruumista. Vittu kun mä skakasin tässä kuvaamisessa. Ford. Mondeo. Hyundai i30. Mitä on oikeesti skaka? Joo vittu pieni. Täällä on hieno. Hieno mies. Mikä Volvo. V50. Toi on muuten hieno toi Mazda 3. Mennään kattoo. Kato, Lasse lähtee. Opettaja lähtee. Ei vittu mikä Halle. Kato tuolla vielä. Tässä on. Mikä vittu on MPS? NKK. Ei vittu on hieno. Kato, rengaslukko tuossa Harlikossa. Totta kai. Ainahan siellä. Kato kun mä ajan tuolla autolla. Älä jätkä siellä näyttelee saatana. Ei vittu mikä auto silläkin vaan. No mikäkään toi? Onko se Volkswagen? Mikä toivottavasti näkynyt, mutta taisi olla joo. Joo. Ja näin Menkö heitetään. itse sinne kouluun saatana? Eikö ne opettajat kuulu sinne kouluun? Niin. Oho. Oho, siinä on pantin kenäjä. Joo, ajatellaan niitä. TT, hyi helvetti. Kyllä on ruma oikeesti. Kun on tämmönen, Vähän niinku kopsattu tästä Volkswagen. se on niinku naisille semmonen käsilaukkumalli auto. X3, hyi. Ford Eskortti. Taisi olla. Feskortti. Eskortti. Mikä vitun Feskortti? Eskortti. Niin, Feskortti, joo. Eskortti. Saatana. Mikä oli sana uudestaan? Eskortti. Ai Feskortti, joo. Scania. P270. Ei se ollutkaan Lasse, Tätä. joka lähti. Ei kun Lassella on vittu sininen. Mikä täällä haisee vittu? Mitä se kello on? Koulun ruoka haisee. Joo, mutta päätetään tähän näin hienosti. Päätetään vähän. Sanot jotkut hienot loppusanat.